Miten mahtoi käydä asuntoauton katsastuksen kanssa? Tässä videossa se selviää. Vaikka tää on vähän erikoisempi video, niin ei se tarkoita sitä, että reissuvideot loppuu, että niitä tulee vielä kyllä tässä lisää. Ennen katsastusta kuitenkin vähän laitettiin valoja kuntoon ja sitten käytiin siellä asemalla ja luonnollisesti eihän nyt mikään vanha auto nyt aina ekalla mene läpitte, niin se toi lisää töitä. Tähän videossa syvennytään vähän paremmin niihin, että mitä tässä oikein tapahtui. Ja lopuksi sitten taas käydään uudestaan katsastuskonttorilla. Ei muuta kuin videon pariin. Tänään olisi auton katsastus. Täällä korjataan rekisterivaloa. Joo, täällä on aika ruostuneet, apettuneet. Mä sain tosta hiottua. Kyllä tähän jännitä tulee näihin johtoihin. Tulee kyllä. Ja tuo valo mä purin. Siellä oli polttimo irti. Nyt se toimii. Siihen ei tullut video lainkaan. Tuo peruutusvalo ei taida toimia. Ja sit summarit ei toimi. Katsotaan mitä sit tulee sanomista. Mut tuo liiti on niin jumissa tossa. Tuo. Että täytyy nyt vähän katsoa, että saisiko se irti sillä, että se ei mene poikki. Jännitä tänne tulee vähän huonosti, mutta tässä on 10 volttia tässä johdossa, että kyllä tää niinku tulee. Että se on täällä ihan kaikki hapettumien takia, miksi se ei toimi. Ainakin se toimii, sit puuttuu linssi, täytyy uusia tuo. Siellä on apikot on hyvässä kunnossa ja oli kyllä aika muista hiomista se ruoste pois sieltä. Nyt ainakin toimii. Nuo huomiovalot toimii, mutta edes olevat huomiovalot ei toimi. Mut siellä on kontaktihäiriö niissä. Alkaa se toimii kun tekee tällainen. Mä en niihin ota kantaa kuulemma, ne ei ole niinku prioriteettina nuo valot. Kyllä. Ei mitään, ei tässä nyt oikein mikään muu auto, kun mennään varaamaan tuo katsastusaika nyt tosta tietokoneelta varaamaan se aika ja lähtee käymään siellä nyt saman tien. Nyt olisi matkalla katsastusasemalle, että semmonen plääni nyt seuraavaksi. Päästään K1, A1, mikä onkaan, katsastuksen Porissa. Toivottavasti siellä ei ole mitään vaihdettavia osia, ei ainakaan nyt ole mitään ylimääräisiä kolinoita. Se on niinku varmaan se juttu. Tuonne me mennään. Sieltä varmaan saadaan kahvia. Katsotaan. Minne se nyt menee? Ei uskaltanut ajaa tosta. Ei se mahdu tosta. Ei se mahdu siitä, juu. Mut pyörä hei mä otin pois. Siinä sitten mittaillaan. Pitääkö jarru? Laittaa painetta. Niissä oli väärä venttiili. $2167. Taka-akseli paino. Sitten etuakseli. Tuo menee tohon, niin se on niinku nyt sitten etupuoli painaa 1135. 3200 yhteensä. Hylsy tuli, totta kai tuli jarruista. Takajarru ei toimi, toinen pyörä. Ja sitten toi töötti ei toimi. Mä en muistanut katsoa tööttiä, kun se on toiminut, mutta se on ollut tosi heikko. Ei muuta kuin nyt kotiopäin ja kaverille soittoon ja mietitään milloin laitetaan kuntoon se. Sieltä tarvii jarrusylinteri korjaussarja. Jarrusylinterin korjaussarja ja sitten uudet jarrukengät, niin sillä varmaan päästään. No niin, huomenta päivää. Nyt olisi tarkoitus mennä tohon Motonettiin hakemaan ne jarruosat, mitkä pitäisi korjata tähän autoon. Viime yönä oli pakkasta, niin kuin huomaa, täällä on vieläkin aika kylmä, kello on niin kuin joku 10 tai jotain. Autossa oli 3 astetta, kun mä lähdin, ihan järkyttävä kylmä. Siis niin kuin ihan talvi niin kuin tulee tyyliin. Että olisi niin kuin nyt tarkoitus sitten hakea ne osat ja sitten tehdä video siitä korjauksesta tällä viikolla. Se olisi niinku tarkoitus lähteä korjaa sitten
lähtee. Katsotaan tätä kuin lämmin siellä nyt autossa on, kun mä laitan lämmityksen päälle ja nyt tää on tässä auringossa sitten niin 11 astetta sisällä ja 5 astetta ulkona. Kyllä tää vähän lämpenee, vähän on lämmennyt. Että joo. Täytyisi siivota tää auto myöskin ja tehdä mitä kaikkea tässä. Joo. Otetaan tää katsastustodistus tästä mukaan. Tämä näin ja käydään hakemassa ne osat tuolta sitten, juu. Mä oon nyt tässä yrittänyt parantaa videoiden tekoa. Mikrofonilla niin saadaan ainakin parempi äänenlaatu ja yrittänyt olla kauheasti heiluttamatta tätä kameraa, koska se on ollut kyllä aikamoinen ongelma. Nyt mä oon niinku kesäkuun videoissa ja nyt me ollaan, tää on elokuun viimeinen päivä, tää on nyt syyskuun viimeinen päivä nyt tällä hetkellä. Kyllä se talvi sieltä vaan nyt tulee. Mennään tonne Motonettiin. Nyt päästiin tänne sisälle. Mennään tonne varaosiin suoraan. Se on tuolla perällä. Käytävän perällä sitten, joo. Nyt olisi sitten jarruosat tulossa tuolta. Saas nähdä, että minkä hintaiset tulee olemaan. Varaosahyllystä täällä on kaikkea tämmösiä Motonetti-juttuja. No niin, 70 makso. Mä luulin, että ihan oikeasti tää olisi ollut vähän halvempi. Kun kaveri puhuu 30, mutta ei kai siinä. Vaihdetaan ne kaikki, tässä on kaikki korjaussarjat ja kaikki jouset ja täällä on ihan kaikki. Nyt sit siihen sylinterit ja kengät ja tai palat. Eiku kengät, taakse on kengät ja eteen on palat, näinkö se oli? Joo, mennään kassalla. Eli tommoset sitten joo. Eli tällaiset osat, eli kaikki uudet jouset. Tää maksoi joku 10. Tästä ei ole mitään hajua, mitä tää maksoi. Wheel cylinder. Ja sit siinä on, kuinka nämä nyt onkaan näin isot nämä kengät sitten. Brake shoes. Nyt aletaan jarruremppaa. Hyvä kun saatiin auto talliin. Niin se menee käytännössä niin, että nuo avataan, niin sit kaikki aukeaa. Okei. Millais se menikään? Eli kun tossa on nyt se kenkä on nyt tuolla pykälässä, niin pitää avata tuolta manuaalisesti tuolta säätöpaikasta. Ei oo nesteet loppunut, mutta ihan öljys on. Aika märkä on. Sylinteri rikki. Ihme kun siellä on jouset ja kaikki noin hyvänkin näköiset. Tuossa on toi ratas, niin se on ABS. Jarruneste oli aika lopussa.
Tossa on tommonen hahlo, joka kuuluu laittaa ton renkaan. Eli niinku noin. Tollai tulee tukatorenkaat. Nyt on sylinteri vaihdettu jarruihin ja huomenna sitten kohti katsastusasemaa hakemaan leima siihen toivottavasti. Niin saadaan tää pois alta tää homma sitten kokonaisuudessaan vuodeksi taas leima. En tiedä riittääkö tältä kontenttia tekee sillä lailla, että yksi video, korjausvideo tähän väliin voisi tehdä. Olisi tämmönen parkin vaihto edessä. Eli tänään viemme auton katsastukseen. Jälkitarkastukseen. Otamme se leiman tänään sieltä. Vaihdetaan toi parkki nyt tosta nyt sitten. Et saadaan läpi sitten sieltä. Mulla pitäisi olla parkkeja täällä. Parkkeja pitäisi olla täällä sitten jossakin. Näitä polttimia nyt löytyy, mutta tosa on näitä. Joo. Katsotaan tuo. Avataan tää. Kyllä se wattimäärä lukee tuossa kulmassa. Tuossa. No 12 volttia 5 wattia. Ja kyllä tää niinku ihan sama näköinen on, että käydään lyömässä tää paikalleen. Onneksi tässä autossa on se oli ihan tässä. Ihan tässä tuo parkki, niin. Vähän on palannut tuo. Noin. Ja sitten tuo tonne noin. Se on niinku, se pyöritetään niinku tonne. Sitten lyödään sähköt. Tuo ei vieläkään toimi tuo. Nyt on sähköt. Nyt se pitäisi teoriassa toimia. Joo, meillä on valo tossa. Ja valo tossa. Nyt on ainut enää mikä ei toimi on töötti. Missäs se töötti mahtaa olla? Se on täällä edessä. Me ei varmaan kyllä sitä nyt aleta laittaa. Täällä on näköjään pohjapanssari tossa, niin. Matka kohti katsastusasemaa. Katsotaan millä ei tulee käymään. Pian tulee asuntoauto sisälle. Tai siis ajetaan se tuohon dynamometriin ja katsotaan miltä se näyttää. Tässä tosta. Sieltä se hyväksytty nyt sitten tuli. Kohti uusia seikkailuita. Näin se katsastus sitten meni läpi loppujen lopuksi. Joo, kuvassa näkyy elokuiselta vähän videomatskua. Reissuvideoita on yhä edelleen teon päällä ja tulossa kyllä, että muistakaa tykkää ja kommentoikaa ja hypettäkää. Ei muuta kuin mä toivotan kaikille hei hei!